Logo. Ihminen ratkaisee. Tampereen yliopisto. Teksti. Tampereen yliopiston kärkialoja ovat tekniikka, terveys ja yhteiskunta. Mitä tutkit? Sälekaihtimet avataan. Varjo vilahtaa. Seinällä on juliste, jossa teksti I want to believe ja UFOn kuva. Mä tutkin kieliä, kääntämistä ja tulkkausta, erityisesti kuvailutulkkausta. Tutkin ihmisten välistä vuorovaikutusta ja siinä erityisesti sokeiden ja näkevien välistä vuorovaikutusta. Tutkin myös saavutettavuutta ja tekoälyä. Nainen vihreässä mekossa istuu tietokoneen ääreen. Teksti. Mikä motivoi sinua tutkijana? Naisella on pitkät ruskeat hiukset ja silmälasit. Hän laittaa kuulokkeet päähänsä. No, maailma on täynnä kiinnostavia asioita. Ja tieteen tekemisessä yksi hienoimpia asioita onkin tehdä löytöjä ja avata uusia teitä. Nainen kuuntelee kuulokkeilla, kirjoittaa muistikirjaan ja lukee kirjaa. Ja omasta tutkimuksesta olen huomannut ja päässyt toteamaan, miten marginaalinen ilmiö voi hyödyttää koko yhteiskuntaa ja laajoja alueita. Teksti. Mikä on tutkimusalasi seuraava suuri askel? Robotin ja ihmisen sormet kohtaavat. Joku lukee pistekirjoitusta. Vuorovaikutustutkimuksessa taas aletaan ymmärtää entistä paremmin erilaisten epäsymmetristen tilanteiden rakennetta ja toimintaa, mikä saattaa muodostua yhdenlaiseksi teoriaksi tekoälylle. Ja sitten tämä kaikki voi tuoda sen, että aletaan ymmärtää ihmisten erilaisuutta ja erilaisia kykyjä entistä paremmin ja aletaankin nähdä ne resurssina eikä niinkään esteenä. Nainen seisoo valoisan ikkunaseinän edessä ja hymyilee kameralle. Niin tieteessä kuin elämässä muutenkin, erilaisuus on resurssi. Teksti. Maija Hirvonen, apulaisprofessori, Tenure Track, ITC / kielitieteet. Tuni Loko ja teksti. Rakennamme yhdessä kestävää maailmaa.